Oletko koskaan itkenyt salaa kylpyhuoneessa, jotta kukaan ei näkisi? Oletko niellyt nöyryytyksen vaieten, puristanut tyynyä yöllä ja kysynyt, Jumala, kuinka kauan vielä? Oletko tuntenut antaneesi parhaasi ja saaneesi huonoimman takaisin? Kiinnitä sitten tarkasti huomiota siihen, mitä aion sinulle nyt sanoa, sillä tämä video ei ole sattumaa. Sinut on ohjattu tänne. Jokainen kyynel, jonka olet vuodattanut epäoikeudenmukaisesti, on kirjattu ylös. Jokainen huonosti nukuttu yö, jokainen petos, joka sattui sieluun asti. Jokainen kerta, kun sinut sivuutettiin, hylättiin, kohdeltiin kuin olisit arvoton. Jumala näki kaiken, ja hän vaatii tilille. Ei niin kuin maailma vaatii, halvalla koston himolla ja melulla. Jumala vaatii hiljaisuudessa, kirurgisella tarkkuudella, täsmälleen oikeaan aikaan. Ja se, mitä tulet tästä videosta saamaan selville, muuttaa tavan, jolla näet kaiken kokemasi. Pysy loppuun asti, sillä videon viimeinen osa paljastaa sinulle tarkan hetken, jolloin käänne alkaa tapahtua elämässäsi. Ennen kuin jatkamme, minun on esitettävä sinulle kysymys. Oletko huomannut, että ihmiset, jotka kärsivät eniten hiljaisuudessa, ovat juuri niitä, jotka kantavat muiden taakkoja eniten? Mieti kanssani. Kuka on se, joka kuuntelee aina kaikkia, mutta kun hän itse tarvitsee purkaa sydäntään, ketään ei ole paikalla? Kuka on se, joka pitää pystyssä koko perhettä, maksaa laskuja, jotka eivät ole hänen, ratkaisee ongelmia, joita ei ole aiheuttanut, ja lopulta häntä vielä kritisoidaan? Jos tunnistat itsesi, et ole yksin, ja vaikuttavinta on, että tähän on olemassa sekä hengellinen että tieteellinen selitys, käydään se läpi osissa. Michiganin yliopistossa, Yhdysvalloissa, on tehty tutkimus, joka paljasti jotain yllättävää. Ihmisillä, jotka tukahduttavat itkunsa ja pitävät sisällään emotionaalista kärsimystä pitkiä aikoja, on kortisolin, stressihormonin, tasot jopa 40% korkeammat kuin keskiarvo. Tämä tarkoittaa, että keho kirjaimellisesti sairastuu, kun sielu itkee sisällä ja kasvot teeskentelevät kaiken olevan hyvin. Ja mitä Brasiliassa useimmiten tapahtuu? Mies ei saa itkeä. Nainen, joka itkee, on heikko. Se, joka valittaa, on kiittämätön. Tämä myrkyllinen puhe on saanut miljoonat brasilialaiset nielemään oman kipunsa, ikään kuin tunteminen olisi häpeällistä. Mutta Jumala ei ole koskaan pyytänyt sinua teeskentelemään, että kaikki on hyvin. Hän pyysi sinua luottamaan. Ja luottaminen ei ole kivun kieltämistä. Se on sen tietämistä, että kivulla on viimeinen käyttöpäivä. Kiinnitä nyt huomiota yksityiskohtaan, jota lähes kukaan ei huomaa. Psalmi 36, jae 8, sanoo jotain poikkeuksellista. Se sanoo, että Jumala kerää kyyneleemme leiliin. Leili oli nahkainen astia, jota käytettiin muinaisuudessa arvokkaiden nesteiden, kuten viinin ja öljyn säilyttämiseen. Ymmärrätkö, mitä tämä tarkoittaa? Kyyneleesi eivät pudonneet maahan. Ne kerättiin talteen. Säilytettiin. Jokaisella pisaralla on nimi, päivämäärä ja osoite. Jumala ei ole unohtanut yhtäkään. Ja jos hän säilyttää ne, se johtuu siitä, että hän aikoo käyttää niitä. Jumalan säilyttämästä kyyneleestä tulee ihmeen polttoainetta. Jos tämä sisältö tuntuu sinusta järkevältä, jätä tykkäys nyt. Tämä yksinkertainen ele auttaa tätä videota tavoittamaan useampia ihmisiä, joiden on kuultava tämä tänään. Puhutaanpa nyt jostain, mitä kukaan ei ehkä ole koskaan selittänyt sinulle. Miksi juuri sinä? Miksi näyttää aina siltä, että ongelmat valitsevat sinut? Miksi pahaa tekevät menestyvät ja hyvää tekevät kärsivät? Tiedän, että olet ajatellut tätä. Ja tämä kysymys kalvaa sisältä, kun siihen ei ole vastausta. Mutta vastaus on olemassa, ja se on syvällisempi kuin kuvittelet. On olemassa hengellinen periaate, joka toimii kuin näkymätön laki. Mitä suurempi kutsu elämässäsi on, sitä suurempaa vastustusta kohtaat ennen sen saavuttamista. Ajattele Egyptin Joosefia. Hänen omat veljensä myivät hänet heitettiin kaivoon, vangittiin epäoikeudenmukaisesti ja unohdettiin niiden toimesta, jotka lupasivat auttaa. Kaikki näytti menetetyltä, mutta jokainen vääryys oli porras. Orjuus vei hänet Egyptiin. Vankeus asetti hänet Faraon lähelle. Veljen petos
rakensi tien, jota mikään suora tie ei olisi rakentanut. Ei olisi. Ja tiedätkö, mikä on vaikuttavinta? Kun Joosef lopulta kohtasi kasvotusten veljensä, jotka olivat tuhonneet hänen elämänsä, hän ei huutanut, ei nöyryyttänyt, ei vaatinut tilille. Hän itki ja sanoi, te tarkoititte minulle pahaa, mutta Jumala käänsi sen hyväksi. Tämä on taivaan kosto. Se ei ole inhimillistä kostoa. Se on jumalallinen ylennys, joka on rakennettu epäoikeudenmukaisuuden raunioille. Tuo tämä nyt omaan kontekstiisi. Sinä, joka asut Brasiliassa, joka heräät kello 5 aamulla ehtiäksesi täyteen bussiin, joka työskentelet koko kuukauden, jotta tilit menisivät tasan, joka huolehdit lapsesta yksin, jolla oli yhtiökumppani, joka huijasi sinua, joka lainasit rahaa ja menetit ystävän samalla. Sinä, joka teit kaiken oikein ja silti elämä kampitti sinut. Minun on saatava sinut ymmärtämään yksi asia nyt. Sinua ei rangaista, sinua valmistellaan. Ja ero rangaistuksen ja valmistelun välillä on se, mitä tapahtuu sen jälkeen. Kerron sinulle jotain, mikä yhdistää asiat. Harvardin yliopiston tutkijat julkaisivat tutkimuksen nimeltä Post-Traumatic Growth, eli posttraumaattinen kasvu, joka osoitti, että ihmiset, jotka kokivat voimakasta ja epäoikeudenmukaista kärsimystä, kehittivät kipujakson jälkeen huomattavasti keskiarvoa korkeamman kyvyn joustavuuteen, empatiaan ja johtajuuteen. Toisin sanoen tiede vahvistaa sen, minkä hengellisyys on aina tiennyt. Kipu, joka ei tuhonnut sinua, varustaa sinua johonkin, mitä et vielä pysty näkemään selvästi, mutta mikä on jo liikkeellä. Haluan antaa sinulle tästä käytännön esimerkin. Ajattelen noin 40 naista, joka asuu eräässä Minas Geraisin sisämaan kaupungissa, naimisissa 19 vuotta, omisti elämänsä perheelle, luopui urasta, henkilökohtaisista unelmista, mahdollisuuksista, ja eräänä päivänä yllättäen aviomies lähtee, vaihtaa hänet toiseen ihmiseen, lähtee kotoa katsomatta taakseen ja vielä levittää koko suvulle, että nainen oli ongelma, nainen jäi tyhjän päälle, ilman tuloja, 2 teini-ikäisen lapsen ja pirstaleina olevan itsetunnon kanssa. Kaikki sanoivat, että hänen olisi pitänyt olla erilainen, että hänen olisi pitänyt pitää kiinni avioliitosta. Kukaan ei kysynyt, miltä hänestä tuntui. Kukaan ei tarjonnut todellista apua. Ensimmäisinä kuukausina hän hädin tuskin pääsi ylös sängystä. Kipu oli niin suuri, että hän kuvaili sitä rinnassa olevaksi aukoksi, joka ei sulkeutunut, mutta hänellä oli 2 lasta, jotka olivat hänestä riippuvaisia, joten hän nousi. Ei siksi, että hän tunsi itsensä vahvaksi, vaan siksi, ettei hänellä ollut muuta vaihtoehtoa. Ja siinä piilee asian kauneus. Joskus luulemme, että rohkeus on pelon puutetta. Se ei ole. Rohkeus on nousemista ylös tärisevänä. Se on seuraavan askeleen ottamista tietämättä, mihin se johtaa. Se on luottamista, kun kaikki ympärillä huutaa sinua luovuttamaan. Tämä nainen alkoi myydä purkkikakkuja. Niin yksinkertaista se oli. Naapurin lainaamilla rahoilla hän osti ainekset ja aloitti. Ensin hän myi naapurustolle, sitten kaupalle, sitten hän avasi pienen toimipisteen. Tänään, 3 vuotta myöhemmin, hänellä on leipomo, jossa on 4 työntekijää. Ja entinen aviomies, hän on velkaa elatusmaksuja, menetti työnsä. Henkilö, johon hän vaihtoi vaimonsa, lähti ja hän lähetti viestin pyytäen palata takaisin. Nainen ei vastannut, ei tarvinnut. Hänen elämänsä oli jo vastannut hänen puolestaan. Tämä on posttraumaattista kasvua käytännössä. Se on taivaan kostoa, joka toimii tavallisen brasilialaisen arjessa, joka päätti olla kuolematta sisältä. Ja tässä tulee esiin perustavanlaatuinen osa, jonka minun on jaettava kanssasi. Monet ihmiset sekoittavat Jumalan odottamisen paikallaan pysymiseen. Jumalan odottaminen ei ole käsien ristiin laittamista. Se on arvokkuuden säilyttämistä, kunnes myrsky menee ohi. Se on oikein tekemisen jatkamista silloinkin, kun väärin tekeminen näyttää tuottavan enemmän tulosta. Se on sitä, ettei maksa samalla mitalla takaisin, kun joku tekee sinulle pahaa. Sillä Jumala sanoi selvin sanoin, kosto on minun, minä maksan takaisin. Kun hän sanoo tämän, se ei ole ehdotus, se on asetus. Tiedän, että se on vaikeaa. Tiedän, että kun näemme jonkun, joka teki meille pahaa,
hymyilevän sosiaalisessa mediassa, postaavan matkoja, kerskailevan menestyksellä, tekee mieli kysyä, missä on oikeudenmukaisuus. Mutta anna minun kertoa sinulle kova totuus. Kaikki, mikä kiiltää internetissä, ei ole totta. Eikä kaikki, mikä näyttää siunaukselta, ole siunaus. On ihmisiä, jotka elävät kulissielämää, jota ylläpitävät velat, valheet ja tyhjät suhteet. Et tiedä, mitä tapahtuu, kun kamera sammuu, mutta Jumala tietää. Kiinnitä huomiota tähän nyt. Näytän sinulle 3 merkkiä siitä, että taivaan kosto on jo alkanut elämässäsi, ja ehkä et ole edes huomannut sitä. Ensimmäinen merkki on eristyneisyys, jota tunnet. Tiedän, että tuntuu oudolta sanoa näin, mutta kuuntele. Kun Jumala on aikeissa ylentää sinut, hän aloittaa poistamalla sen, mikä ei voi mennä kanssasi seuraavalle tasolle. Ystävyyssuhteet, jotka liukenivat ilman näkyvää syytä. Ihmiset, jotka katosivat elämästäsi tyhjästä. Ovet, jotka sulkeutuivat edessäsi. Tämä ei ole hylkäämistä. Se on jumalallista kuraattorin työtä. Jumala puhdistaa maaperää. Koska se, mitä seuraavaksi tulee, on liian suurta jaettavaksi niiden kanssa, joilla ei ole rakenteita juhlia kanssasi aidosti. Kuinka monta kertaa olet jo voittanut jotain, ja henkilö, jonka olisi pitänyt olla iloinen, tulikin kateelliseksi? Niinpä, Jumala tiesi sen jo. Toinen merkki on sisäinen epämukavuus. Tiedätkö sen levottomuuden, jota tunnet? Sen tunteen, että olet syntynyt johonkin suurempaan, että jokin on poissa paikoiltaan, että elämä sellaisena kuin se on, ei ole lopullinen versio. Tämä ei ole ahdistusta. Se on hengellistä aktivoitumista. On kuin siemen sisälläsi olisi alkanut itää ja työntäisi maata päästäkseen ulos. Olet murtumisprosessissa, ja murtuminen sattuu. Jokaisen siemenen on halkestava tullakseen puuksi. 3. merkki on koettelemusten voimistuminen. Jos viime aikoina kaikki näyttää huonontuneen samanaikaisesti, terveys, raha, ihmissuhteet, tunneelämä, se mitä aion sanoa, voi tuntua hulluudelta, mutta tämä on yksi selvimmistä merkeistä siitä, että jotain valtavaa on tapahtumassa. Ennen jokaista suurta voittoa Raamatussa oli maksimaalisen paineen hetki. Ennen kuin Punainen meri aukesi, kansa oli saarrettu. Ennen kuin Daavidista tuli kuningas, hän pakoili luolassa. Ennen kuin Jeesus nousi kuolleista, hän laskeutui alimpaan pisteeseen. Voimakkain pimeys tapahtuu välittömästi ennen aamunkoittoa. Keskustelen monien ihmisten kanssa, jotka kirjoittavat minulle sanoen: tuntuu siltä, että elämäni mureni kerralla. Menetin työni, avioliittoni on hiuskarvan varassa, lapseni aiheuttaa huolta, terveyteni on heikentynyt, pankkitilini on miinuksella. Ja minä kysyn kaikki tämä yhdessä, samaan aikaan. Sillä kun hyökkäys tulee joka puolelta samanaikaisesti, se ei ole sattumaa, se on strategiaa, eikä se ole Jumalan strategiaa. Se on vihollisen, joka tietää, että aikasi on loppumassa. Kun vastustaja hyökkää kaikella kerralla, se johtuu siitä, että hän on epätoivoinen. Hän tietää, että jos kestät vielä hetken, käänne tulee ja hän menettää pääsynsä. Joten hän heittää kaiken kerralla saadakseen sinut luovuttamaan ennen aikojaan. Älä luovuta. Jumalan tähden älä luovuta. Olet lähempänä kuin kuvittelet. Jos koet parhaillaan jotakin näistä 3 merkistä, kommentoi alle "olen käännekohdassa". Se voi tuntua yksinkertaiselta eleeltä, mutta kun julistat sen, jotain liikkuu hengellisessä maailmassa. Ja haluan rukoilla puolestasi, kun luen kommenttisi. Nyt minun on puhuttava jostain, jota harvalla on rohkeutta käsitellä, sinun osuudestasi tässä prosessissa. Sillä kyllä Jumala on oikeudenmukainen, kyllä hän vaatii tilille jokaisesta kyyneleestä, mutta on olemassa ehto, sinun on päästettävä irti. Päästettävä irti mistä? Katkeruudesta, kaunasta, halusta nähdä toisen kärsivän. Tiedän, että se on maailman vaikein asia. Tiedän, että tuntuu epäoikeudenmukaiselta antaa anteeksi sille, joka ei ole koskaan pyytänyt anteeksi. Mutta kuuntele tarkasti. Anteeksi antaminen ei ole sen sanomista, että se mitä sinulle tehtiin oli oikein. Anteeksi antaminen on sen sanomista, ettei se mitä sinulle tehtiin hallitse sinua enää. Psykologiassa on käsite nimeltä märehtiminen,
rumination. Se on sitä, kun mieli toistaa samaa tuskallista kohtausta, samaa petosta, samaa nöyryytystä loputtomassa kehässä. Joka kerta kun elät tuon kohtauksen uudelleen, kehosi vapauttaa samat stressihormonit ikään kuin tilanne tapahtuisi uudelleen. Toisin sanoen ihminen, joka loukkasi sinua, on voinut jatkaa elämäänsä vuosia sitten, mutta sinä pysyt vangittuna tuohon hetkeen, kärsien yksin joka päivä. Neurotiede osoittaa, että anteeksianto aktivoi etuotsakuoren alueita, jotka liittyvät tunteiden säätelyyn ja hyvinvointiin. Anteeksi antaminen muuttaa kirjaimellisesti aivojesi kemiaa. Ja hengellisesti anteeksianto avaa kanavan sinun ja Jumalan välillä. Niin kauan kuin pidät kiinni mielipahasta, molemmat kätesi ovat varattuja, eikä Jumala voi antaa sinulle sitä, mitä hän on valmistanut, jos kätesi eivät ole auki vastaanottamaan. Mieti kanssani. Oletko koskaan yrittänyt ottaa jotain vastaan kädet täynnä? Se ei onnistu. Sinun on laskettava irti siitä, mitä pitelet, jotta tilaa tulisi uudelle. Ja se, mistä monet pitävät kiinni voimalla, ovat juuri ne asiat, jotka painavat eniten. Poissa olevan isän aiheuttama mielipaha, puolison petos, lapsen kiittämättömyys, ystävän epärehellisyys, esimiehen väärinkäytökset. Pidät niistä kiinni kuin ne olisivat kärsimyksen pokaaleja. Ikään kuin kipu todistaisi, että sinä olet uhri ja toinen on konna. Ja ehkä se todistaakin, mutta tiedätkö mitä muuta se todistaa? Että olet yhä sidottu siihen, joka sinua loukkasi. Ja niin kauan kuin olet sidottu, et pääse eteenpäin. On eräs lause, jonka kuulin eräältä pastorilta Salvadorista, Bahiasta, joka ei ole koskaan lähtenyt mielestäni. Hän sanoi, kauna on kuin joisi myrkkyä ja odottaisi toisen kuolevan. Se on juuri sitä. Ihminen, joka teki sinulle pahaa, saattaa nukkua rauhallisesti tällä hetkellä. Hän ei ehkä edes muista, mitä teki. Mutta sinä olet tässä, kello 2 yöllä, kertaamassa kohtausta päässäsi, tuntemassa vatsan kouristukset, sydämen tykytykset, eläen kaiken uudelleen, kuin se tapahtuisi nyt. Kuka kärsii? Sinä, ei hän, vaan sinä, vaan. Ja Jumala katsoo tätä myötätunnolla, mutta myös jämäkkyydellä. Sillä hän tietää, että niin kauan kuin et päästä irti, hän ei voi toimia täyteydessä. Kauna on hengellinen este. Se on kuin pato, joka estää veden virtauksen. Siunaus on siellä, valmiina, vuotaen yli. Mutta pato ei päästä sitä läpi. Ja tuon padon nimi on Kauna. Tiedän tositarinan, joka havainnollistaa tätä voimakkaasti. Eräs nainen Resifestä, 3 lapsen äiti, vietti vuosia hoitaen sairasta äitiään yksin, kun hänen sisaruksensa elivät omaa elämäänsä. Kun äiti kuoli, sisarukset ilmestyivät paikalle vain riitelemään perinnöstä. Nainen jäi ilman mitään. Häntä nöyryytettiin sukukokouksessa. Häntä kutsuttiin hyväksikäyttäjäksi, juuri häntä, joka luopui kaikesta hoitaakseen äitiä. Hän murtui sisältä. Hänelle tuli unettomuutta, hermostollista mahakipua, hän laihtui. 2 vuotta kului tässä hiljaisessa helvetissä, kunnes eräänä päivänä, aamuyöllä, hän teki jotain, mikä muutti kaiken. Hän polvistui keittiön lattialle ja sanoi ääneen, Jumala, minä luovutan tämän. En jaksa enää kantaa tätä. Päästän irti. Annan anteeksi, en siksi, että he ansaitsevat sen, vaan siksi, etten minä ansaitse pysyä vangittuna tähän. Hän kertoo, että sinä yönä hän nukkui ensimmäistä kertaa kuukausiin ilman lääkkeitä, ja seuraavina kuukausina kaikki alkoi muuttua. Ilmestyi työmahdollisuus, jota hän ei ollut edes hakenut, joku oli suositellut häntä. Lapset saivat opiskelustipendejä, ja yksi sisaruksista, se joka oli hyökännyt häntä vastaan eniten, menetti kaiken oikeusprosessissa, jolla ei ollut mitään tekemistä naisen kanssa. Naisen ei tarvinnut tehdä mitään. Jumala teki. Tämä on taivaan kostoa, hiljaista, tarkkaa, lopullista. Ja minun on saatava sinut ymmärtämään yksi asia, joka on ehkä koko tämän videon tärkein. Taivaan kosto ei välttämättä ole sitä, että toinen häviää. Se on sitä, että sinä voitat. Se on sitä, että sinut asetetaan niin korkealle paikalle, että vääryys, joka sinut kaatoi, muuttuu merkityksettömäksi.
Se on sitä, että katsot taaksepäin ja ymmärrät, että tuo kipu oli matkalipun hinta kohteeseen, jota et koskaan saavuttaisi helppoa tietä pitkin. Jaa nyt 5 käytännön askelta, jotta voit aktivoida taivaan koston elämässäsi. Ja haluan, että otat tämän vakavasti, sillä tämä ei ole teoriaa. Tämä on polku, joka toimii. Askel 1. Nimeä kipu. Lopeta teeskentely, että kaikki on hyvin. Lopeta sen vähättely, mitä sinulle tapahtui. Jos se oli epäoikeudenmukaista, tunnusta, että se oli epäoikeudenmukaista. Puhu se ääneen, jos tarvitsee. Kirjoita se paperille. Jumala ei tarvitse sinun teeskentelevän vahvaa. Hän tarvitsee sinun olevan rehellinen. Parantuminen alkaa, kun lopetat haavan kieltämisen. Askel 2. Päätä antaa anteeksi. Ja huomaa, että sanoin päätä, en tunne halua. Anteeksianto alkaa päätöksenä, ei tunteena. Et tule tuntemaan halua antaa anteeksi. Et koskaan. Mutta kun päätät, tunne mukautuu ajan myötä. Se on kuin suunnan muuttaminen suuressa laivassa. Peräsin kääntyy ensin, laivalla kestää seurata perässä. Mutta se seuraa. Askel 3. Katkaise märehtiminen. Joka kerta, kun tuskallinen kohtaus palaa mieleesi, korvaa se uskon julistuksella. Se voi olla yksinkertainen. Jumala on hallinnassa. Se, mikä minut kaatoi, antaa minulle vauhtia. Tarinani ei pääty tähän. Toista niin monta kertaa kuin on tarpeen. Neurotiede kutsuu tätä kognitiiviseksi uudelleenmuotoiluksi. Raamattu kutsuu sitä mielen uudistamiseksi. Se on sama asia eri kulmista nähtynä. Askel 4. Pidä huolta kehostasi. Se voi tuntua irralliselta, mutta se ei ole. Kehosi on temppeli. Kun olet emotionaalisesti murtunut, keho kärsii mukana. 30 minuutin kävely, vesi, laadukas uni, vähennä liiallista sokeria ja kahvia. Se tuntuu perusasioilta, mutta kortisolitasot laskevat merkittävästi, kun keho saa huolenpitoa. Ja kun kortisoli laskee, henkinen selkeys lisääntyy. Ja kun henkinen selkeys lisääntyy, alat nähdä ovia, jotka ovat aina olleet siellä, mutta joita kipu ei antanut sinun nähdä. Askel 5. Valmistaudu vastaanottamaan. Tämä on se, mikä ihmisiltä useimmiten puuttuu. He pyytävät siunausta, mutta eivät valmistaudu siihen. Jos pyydät parempaa työpaikkaa, päivitä ansioluettelosi. Jos pyydät tervettä ihmissuhdetta, työstä itsetuntoasi. Jos pyydät menestystä, järjestä taloutesi. Usko ilman tekoja on kuin istuttamista ilman kastelua. Jumala antaa sateen, mutta sinulla on oltava maa valmisteltuna. Jos olet päässyt tänne asti, haluan sinun tietävän yhden asian. Kaikilla ei ole kärsivällisyyttä katsoa videota tähän pisteeseen asti. Se, että olet yhä tässä, kertoo minulle jotain sinusta. Olet joku, joka ei anna helposti periksi, joka etsii ymmärrystä, joka haluaa elämältä enemmän ei ahneudesta, vaan siksi, että tunnet, että on olemassa tarkoitus, joka ei ole vielä täyttynyt. Ja olet oikeassa, se on olemassa. Anna minun kertoa sinulle vielä yksi asia, ja tämä on ehkä tämän videon voimakkain paljastus. Tiedätkö, miksi ihmiset, jotka loukkasivat sinua, eivät pyytäneet anteeksi? Tiedätkö, miksi se, joka petti sinut, ei osoita katumusta? Koska tilinteko ei ole sinun kanssasi. Se on Jumalan kanssa. Sinä olet todistaja, et tuomari. Ja todistajan ei tarvitse panna tuomiota täytäntöön. Hänen tarvitsee vain olla läsnä, kun oikeudenmukaisuus saapuu. Ja Jumalan oikeudenmukaisuudella on ominaisuus, joka pelottaa. Se on oikeasuhtaista. Se, mitä sinulta otettiin, palautetaan kaksinkertaisena. Se, mikä elämässäsi tuhottiin, rakennetaan uudelleen tavalla, joka saa ihmiset kysymään, miten tämä henkilö onnistui. Ja vastaus on niin yksinkertainen, että se hämmentää kaikkia. Sanot, se oli Jumala, eivätkä he ymmärrä, sillä se, joka ei ole kulkenut laakson halki, ei ymmärrä vuoren ihmettä. Haluan lopettaa kuvaan, jonka toivoisin jäävän mieleesi. Kuvittele maanviljelijä Cearan sisämaassa, kuivimmalla sertaolla, istuttamassa halkeilleeseen maahan. Kaikki nauravat. Kaikki sanovat, että se on hulluutta. Kuivuus piinaa, aurinko polttaa, mikään ei idä. Mutta hän jatkaa kastelua, jatkaa uskomista, jatkaa heräämistä aikaisin.
kunnes eräänä päivänä, varoittamatta, sade tulee. Ja kun sade tulee sertaolla, se ei tule hiljaa. Se tulee voimalla, ja kaikki mitä hän istutti itää kerralla. Ja ne, jotka nauroivat, katsovat nyt hämmästyneinä. Sillä sato on niin järjettömän suuri, että se näyttää epäsuhtaiselta istutuksen kokoon nähden. Tämä on sinun elämäsi nyt. Olet kuivuuden ajassa. Istutat halkeilleeseen maahan. Sinua pilkataan, sivuutetaan, aliarvioidaan, mutta sade on tulossa. Ja kun se saapuu, se on niin voimakas, että kaikki itää samanaikaisesti. Terveys, menestys, rauha, ennalleen asetetut ihmissuhteet, ovet, joita kukaan ihminen ei voi sulkea. Jumala vaatii tilille jokaisesta kyyneleestä, ei siksi, että hän on kostonhimoinen, vaan siksi, että hän on oikeudenmukainen. Ja hänen oikeudenmukaisuutensa ei epäonnistu, ei viivästy, eikä erehdy kohteesta. Haluan lopettaa kertomalla sinulle vielä yhden asian. On olemassa jae, joka tiivistää kaiken, mistä olemme täällä keskustelleet. Jesaja 61, jae 7. Se kuuluu näin. Häpeän sijasta he saavat kaksinkertaisen osan. Nöyryytyksen sijasta he iloitsevat perinnöstään. Kaksinkertainen osa. Kiinnitä huomiota näihin kahteen sanaan. Se ei ole samanlainen osa. Se ei ole vain sen palauttamista, mitä otettiin. Se on kaksinkertainen. Jumala ei työskentele tasapelien kanssa. Hän työskentelee yltäkylläisyyden kanssa. Missä vihollinen otti 1, Jumala palauttaa 2. Missä epäoikeudenmukaisuus varasti 10 vuotta, Jumala palauttaa tavalla, joka tuntuu siltä kuin olisit elänyt 30. Tunnen ihmisiä, jotka menettivät liiketoimintansa ja avasivat suuremman. Ihmisiä, jotka menettivät avioliittonsa ja löysivät rakkauden, jollaista eivät koskaan kuvitelleet olevan olemassa. Ihmisiä, jotka menettivät terveytensä ja joilla on tänään niin voimakas todistus, että se parantaa muita jo pelkästään kuulemalla. Jumalan matematiikka ei seuraa inhimillistä logiikkaa, se seuraa armon logiikkaa, ja armo on järjettömän anteliasta. Joten jos koet elämäsi huonointa hetkeä nyt, paina tämä sydämeesi. Huonoin hetki ei ole viimeinen luku, se on toiseksi viimeinen. Ja viimeinen luku, jota Jumala kirjoittaa juuri nyt, tulee olemaan niin kaunis, että se tekee kaikesta sen arvoista. Jokaisesta kyyneleestä, jokaisesta valvotusta yöstä, jokaisesta hylkäämisestä, jokaisesta suljetusta ovesta, kaikki tulee käymään järkeen. Kaikki. Jos tämä video kosketti sydäntäsi, tilaa kanava ja aktivoi kello, sillä joka viikko tuon tällaista sisältöä vahvistamaan uskoasi ja avaamaan silmäsi sille, mitä Jumala tekee elämässäsi. Jaa tämä video jollekulle, joka käy läpi vaikeaa hetkeä. Joskus ihminen tarvitsee kuulla juuri tämän, ja sinä voit olla väline, joka vie tämän viestin hänelle. Ja lopuksi kommentoi alle 1 sana. Vain 1. Ensimmäinen, joka tuli mieleesi katsoessasi tätä videota, se voi olla usko, se voi olla toivo, se voi olla käänne, se voi olla kiitos. Tämä sana on sinun julistuksesi, ja kun julistat, taivas kirjaa sen ylös. Taivaan kosto on jo alkanut. Sinun tarvitsee vain olla silmät nähdäksesi. Seuraavaan videon asti. Ja muista, sinut on valittu, ei sattumalta, vaan tarkoitusta varten.